Tervetuloa Vene Kupiainen Kronström. No niin, kiitoksia Samille. Ja minunkin puolestani tervetuloa seuraamaan I'm Gorgeous upea Minä tyylimuutosnäytöstä. Niin kuin Sami kertoi, niin meillä on 10 upeaa tyylimuuttujaa, eri-ikäisiä, eri kokoisia. Muotihan on kaikenikäisten, tyyli on kaikenikäisten ja kaiken kokoisten. Ihan muutama sana tyylistä. Miksi esimerkiksi tyyli on tärkeä? Mistä se tyyli tulee? Niin se tyylihän tulee hyvin usein materiaaleista, linjoista, asusteista ja väreistä. Tyylihän, se sinun oma tyyli korostaa sun omaa persoonaa ja se on ensivaikutelma, eli kuka sinä olet. Se korostaa totta kai sitä sun identiteettiä ja sä voit ottaa kantaa vaikka sillä sun omalla tyylillä ja sä myös kerrot vähän sun omista arvoista. Eli se oma tyyli on itse asiassa aika iso asia. Ja silloin kun me mietitään sitä omaa tyyliä, milloin se oma tyyli on niin kuin löydetty tai milloin se oma tyyli on vahva, niin silloin kun se sisäinen ja ulkoinen identiteetti on samassa linjassa, niin silloin sä voit miettiä, että sun tyyli on vahva. Eli tyyli on hyvin mielenkiintoista. Pidemmittä puheitta me lähdetään katsomaan, miltä nämä tyylit näyttävät. Upeita butiikkeja täältä Helsingistä, totta kai suomalaista designia ja ennen kaikkea nyt nämä uudet upeat tyylimuuttujat. Annetaan vaikka heille ensiksi aplodit. Sitä jännitystä on tietenkin ilmassa. He eivät ole ammattiesiintyjiä. He olivat eilen ensimmäisen kerran, niin tänään on sitten jo toinen koitos edessä. Lähdetään eteenpäin. Me saamme tänne lavalle upean Iidan sekä Paulan ja me aloitamme Dotsin upealla tämän talven mallistolla. Dotshan on Helsingin ja Turun keskustassa toimiva naisten vaatteiden multibrändimyymälä, jossa skandinaavinen tyyli kohtaa laadun sekä trendit. Valikoimassa nähdään huolella valittuja brändejä, kuten muun muassa Osmos, Bruns Bazaar, Second Female, jotka edustavat modernia ja ajattoman tyylikästä tanskalaista designia. Ja tässä 2 upeaa eri-ikäistä tyylimuuttujaa täällä meillä. Dotshan tunnetaan aina tästä persoonallisesta otteestaan, laadusta, inspiroivat somevideot, nuori ja energinen kauppias sekä asiantunteva palvelu tekevät ostokokemuksesta aina ainutlaatuisen. Myös verkkokaupasta löydätte näitä tuotteita. Ja kuten tässä näette Iidalla, nythän villakangastakit ovat äärimmäisen ajankohtaisia, oli vähän pakkastakin aamusta, niin hyvin laadukas ja nyt erittäin muodikas, todella tumma suklaa ruskea. Ruskeahan on nyt äärimmäisen paljon muodissa ja trendissä. Röyhelöpaitikset ovat olleet jo jonkun aikaa, upea silkkipaitis. Yhdistetään laadukkaisiin farkkuihin, olet tosi tyylikäs, elegantti. Ja nimenomaan kun muoti muuttuu, niin tässä sinä edustat sitä ajattomuutta, joka pysyy muodissa vuodesta toiseen. Hienoa, tässä upea Dotsin mallisto. Me saadaan Paulalta sitten täältä myös tyylikäs, harmaa, elegantti villakangastakki. Siellä alla meillä on kaunis vaalean sininen neuletakki, on myös Paulan lempivärejä muun muassa, koska talvi on yksi hänen värikartassaan ja todella laadukkaat, upeat housut, tyylikäs, elegantti, klassinen kokonaisuus. Eli kaikki Dotsin valikoiman tuotteet on tosiaan tarkkaan valittuja ja ennen kaikkea oman sisäänostotiimin toimesta niitä sitten saadaan. Ja sieltä Dotsistahan löytyy myös laukut ja jalkineet, eli kaikki löytyy sieltä samasta yrityksestä. Ja Dotshan on Helsingin ja Turun keskustassa toimiva naisten vaatteiden multibrändimyymälä. Ja löydät tosiaan Helsingissä heidät siitä Fredrikin kadulta. Eli me puhuttiin muodista ja puhuttiin muodin klassikoista, jotka ovat ajattomia. Tässä näkyy niitä elegantteja, tyylikkäitä, klassisia ajattomia tuotteita. Mutta eihän me unohdeta tietenkään juhlaa. Juhlakausihan on nyt parhaimmillaan. Ja tässä sitten Dotsin mallistoista tyyliä kerrakseen. Ja tässä
esimerkiksi kun me puhutaan aina pikkumustasta, niin nyt ei puhuta pikkumustasta, puhutaan ihanasta cocktailmekosta, eikö totta? Täällä voi lähteä suurempaankin juhlaan. Ja tuokin löytyy tietenkin sieltä Dodsin mallistoista. Värimaailma sopii erinomaisesti tälle vaalealle, upealle nuorelle naiselle, koska löytyy myös hänen omasta värikartasta. Puhumattakaan tämän upean maleen yllä oleva tuollainen havun vihreä kokonaisuus, eli todella tyylikäs, upeita materiaaleja, ja tämäkin sieltä Dodsin mallistoista. Ja kuten tästä havun vihreästä kerroinkin, täällä on aivan ihana silkkipaita, tosi tyylikkäät suorat housut. Ja nythän suora housu on hyvin usein tämmöinen leveä lahkeinen, sopii kaikille vartalotyypeille, kaikki asusteet myös Dodsista. Ja tässä tämä upea cocktailmekko. Eli nythän kaikki tällaiset röylöt, kuten täälläkin hameessa näkyy, niin nämä on nyt kovin trendikkäitä. Niillä voit asustaa, kuten tässä esimerkiksi sitä hiansuuta. Ja tämä Dodsin tiimihän kiertää useiden brändien mallistoja ja poimii niistä vain parhaat palat Dodsin valikoimaan. Tuloksena on harkittu kokonaisuus, joka on jo valmiiksi rakennettu inspiroimaan ja helpottamaan pukeutumista. Dodshan edustaa rohkeaa skandinaavista tyyliä, joka todella tekee vaikutuksen. Huomatkaa myös asusteet, laukut täydentävät kokonaisuutta. Nekin kaikki löytyy sitten sieltä Dodsin mallistoista. Ja tämän jälkeen me siirrymme sitten näytöksessä vielä eteenpäin. Me saatiin mallit vielä kerran luoksemme. Eli Dodsin mallistoissa edelleen kuljetaan ja siellä seuraavana on Ainon mallisto valmiina. Eli saadaan nuo Ainon mallit tänne meidän luoksemme. Ja täällä 2 upeaa mallia sieltä sosiaalisen median kautta valituista. Ainohan tunnetaan ajattomasta tyylistään, laadukkaista materiaaleistaan ja vaatteista, jotka saavat olon tuntumaan mukavalta ja näyttämään upealta. Jokainen vaate on suunniteltu Suomessa ja tehty kestämään aikaa, käyttöä sekä tietenkin elämän eri hetkiä. Ainoa syksyn mallisto tuo tullessaan mielenkiintoisia leikkauksia ja ihania kankaita, niin kuin tässä näette. Ja laskeutuvat viskoosi sekoitekankaat näyttävät upealta muun muassa noissa erilaisissa mekoissa. Ja tässä aivan upea vaihtoehto tämän syksyn takeista. Ei aina sitä perinteistä mustaa, vaan käytetään vähän ehkä enemmän värejä. Meistä suomalaisistahan sanotaan, että me vähän turhan synkissä väreissä talviaikaan kuljemme. Eli nyt tarjolla on todella paljon eri värivaihtoehtoja. Ja tietenkin myös upea mekko, tämän syksyn yksi trendiväri, myös liilan sävyt purkundin lisäksi näkyvät kokonaisuudessa. Kiitoksia ja jalkineethan löytyy Minna Parikalta. Minna Parikallahan on osasto aivan tuossa vieressä. Ja tässä upea villakangastakki, eli hauska malli, hyvin paljon tommonen kellohelmainen, siellä on hyvin leveä helma ja upea pikkumusta siellä alla. Ja huomatkaa myös tuon Iidan edessä olevan mallin jalkineet, Minna Parikan mallistoista asusteet. Eli se pikkumusta asustetaan sitten näyttävillä sukkahousuilla ja jalkineilla, niin me saadaan upea kokonaisuus. Tänä syksynähän Aino tuo kaduille todella väriä sekä lämpöä. Ja rohkeat sävyt ovat nyt kovasti heidän mallistoissaan. Ennen kaikkea laadukkaita villakankaita, näyttäviä kuoseja, jotka piristävät todellakin tätä harmaata päivää. Minna Parikan osasto tosiaan, sieltä löytyy nyt mukavia tarjouksia, eli jalkineissa 10–50% alennuksia, joten sitten kannattaa poiketa siellä Minna Parikan jalkine-osastolla. Ja me saamme tätä Aino-mallistoa lisää. Tässä upeita petrolin sävyjä ja punainen. Sehän on yksi tämän syksyn myös trendivärejä. Se näkyy niin toppiksissa kuin se näkyy sitten esimerkiksi myös vaikkapa hameissa, sukkiksissa ja jalkineissa.
Tässä muun muassa tuo termovanullinen toppatakki. Se tuo lämpöä tietenkin kylmimpiin päiviin. Ja toppatakissakin on tietenkin paljon eri kuoseja, hauskojakin sellaisia. Ja kun katsotaan sinne toppatakin alle, niin Ainon mallistoista aika hauska mekko. Ja erityisesti kiinnittäisin huomiota tuohon helmaan. Ne, jotka ovat joskus eläneet sen 90-luvun, niin muistavat kuinka trendikäs tämä oli ja se on nyt tullut takaisin. Eli jos mietit vaikka hameen ostoa, niin pussielvainen hame voisi olla nyt se hyvin trendikäs. Kiitoksia. Tai sitten täällä upea, täällä on tämmöisiä petrolin sävyisiä, hyvin helppoja, casuaali, klassisiakin kokonaisuuksia kaiken kokoisille naisille. Tai sitten aivan upea vuosi siinä sinisävyisessä takissa, joten upea kokonaisuus ihan kaikille. Kiinnitä huomiota myös jalkineisiin, eli eläinkuosithan ovat erittäin suosittuja myös jalkineissa, laukuissa, eli asusteet myös ovat tärkeä osa sitä pukeutumista. Eli kaikki Ainon tuotteethan ovat niitä klassisia ajattomia tuotteita, mistä puhuin. Eli ne eivät ole koskaan kuitenkaan tyylisiä. Eli niissä on aina joku juju. Se näkyy niissä väreissä tai niissä kuoseissa ja ne ovat tunnistettavia, eli aina Ainon näköisiä. Ainon myymälän te löydätte siitä Fredrikin kadulta. Siellä on heillä tämän syksyn ja talven uusi kokoelma parhaillaan esillä. Kaunista ja tyylikästä Aino mallistoa. Seuraavaksi me lähdemme juhlimaan hyvin elegantisti ja elegantit kokonaisuudet teille tarjoaa DOP. DOPhan on vuonna 2000 perustettu kotimainen naisten vaateliike ja verkkokauppa, joka tunnetaan laadusta, tyylistä ja henkilökohtaisesta palvelusta. Olkaa hyvä! Ja DOPhan palvelee aina siellä aivan Helsingin Yrjön kadulla. Tarjoaa tosiaan teille huolella valittuja, hyvin istuvia vaatteita, jotka sopivat yhtä täydellisesti arkeen kuin juhlaan. Jokainen vaatehan kertoo tarinaa itsevarmasta naisesta, joka arvostaa laatua sekä omaa tyyliä. No tässä vielä mä tulen, no joo, menkää vaan. Mallit jännittää pikkasen, niin aina ei oikein muista, että mihinkä kohtaan pitäisi jäädä, mutta sitä ei ole mitään haittaa. He ovat uusia, upeita nuoria sekä aikuisempia malleja, jotka rohkeasti tulevat tänne lavalle. Eli nyt me puhutaan juhlassa tällaisesta vähän suklaanruskeasta, mikä oli siellä villakangastakissa. Pukee muuten suomalaista ihoa erinomaisesti. Ja DOPin mallistossa on hyvin tämmöiset klassiset linjat, sopii niin arkeen, vaikkapa eri tavalla asustettuna, mutta ennen kaikkea pikkujuhlaan. Ole hyvä. Tai sitten täällä Paulan yllä upeaa, tuollaiseen vähän menee jo jopa magentaan, sinne fuksiankin päin. Huomatkaa erilaiset klassiset linjat ja tämäkin kaikki sieltä DOPin mallistosta. DOPin mallistosta löydätte myös asusteita. Ja tämä on DOP Women mekkomallisto, täysin uusi sellainen, joka on suunniteltu korostamaan naisellisuutta ja ajattoman tyylikästä siluettia. Olkaa hyvä. Mallistohan on syntynyt DOPin perustajan Katariinan ja hänen tyttärensä Gabrielan yhteistyönä, eli asiakkaiden toiveita kuunnellen. Tervetuloa nauttimaan sinne DOP-myymälään ajattomasta eleganssista tietenkin, ja eleganssihan pukee meitä kaiken ikäisiä. Ja DOP Women mallistohan löytyy vain ja ainoastaan sieltä DOPin myymälästä, joten käykää ihmeessä tutustumassa. Kauniita, tyylikkäitä kokonaisuuksia. Ja me saamme vielä tuota DOP-mallistoa sieltä lisää. Eli sama tyyli, sama elegantti kokonaisuus jatkaa sitä matkaansa. Tässä tuollainen kaunis, vähän beesin hiekan sävyinen kokonaisuus.
Tai sitten tummaa sinistä, joka aina on elegantti ja sopii kaikenikäisille, kaiken kokoisille, tyylikkäille naisille. Tässä me puhutaan edelleen niistä klassikoista, jotka ovat ajattomia. Eli mikäli hankit tämän näköisen vaikkapa juhlamekon itsellesi, niin sitä voit todellakin käyttää vuosia tai mikä ettei vaikkapa vuosikymmeniä, koska kysymys on kuitenkin hyvin laadukkaista tuotteista. Ja tässä ehkä kiinnitän huomiota vähän niin kuin pussihihoihin. Nythän yleensä vajaamittaiset hihat ovat kovasti niin neuleissa kuin myös paidoissa ja mekoissa muodikkaita. Myös upeat laukut löytyy sieltä Dobin mallistoista. Ja tässä sitten tumman sinisenä elegantti, tyylikäs. Ja tätä eri tavalla asustamalla, lisäämällä koruja, saat siihen lisää juhlavuutta. Sopii myös erinomaisesti vaikka suurempaan juhlaan. Nämä molemmat sieltä Dobin mallistoista ja tulevat juhlathan ovat edessä päin, joten kannattaa käydä siellä heidän myymälässään. Ja myymälänhän tosiaan löydät aivan siitä Helsingin keskustasta ja se löytyy Yrjön kadulta. Klassiset avokkaat jalkineissa. Ne on aina, taas jälleen kerran, ne ovat niitä ajattomia. Sellaiset kengät kun hankit itsellesi, niin jälleen kerran niitä pystyt käyttämään sitten myös pitkään monenkin tyyppisten asujen kanssa. Näytöksen kampaushan on Robertin käsialaa ja meikki Beauty Juliana Geel käsialaa. Ja sitten me lähdetäänkin tällaiseen ranskalaiseen pikkuputiikkiin. Nyt sitten puhutaankin trendeistä oikein kunnolla. Ja tässä on La Casas. Aivan upea, pieni ja persoonallinen naisten vaateliike. La Casas tuo ranskalaisen muodin hengen suoraan Korkeavuoren kadulle Pariisista. Monen vuoden kokemus muotialalta ja syvä ymmärrys tyylistä näkyvät jokaisessa valinnassa vaatteista palveluun saakka. Valikoimassamme korostuu tuotteiden laatu, yksilöllinen tyyli ja ranskalainen eleganssi. Palvelumme pukee tyylisi tarinaksi, joka kertoo juuri sen, kuka sinä olet. Kuten tässä keskellä upea tuommoinen glitteriasukokonaisuus. Värisävythän ovat nyt näitä muodin trendin värejä. Siellä on paljon ruskean sävyjä, siellä on niitä punaisen sävyjä, vihreä myös näkyy voimakkaasti. Tai sitten täällä, kuten tässä reunoilla, nyt puhutaan eläinkuoseista. Muodikkaimmillaan tänä syksynä se on tämmöinen niin sanottu kaukuosi, eli lehmältä vaikutteita saanut kuosi. Ja tässä nyt kun me katsotaan tätä naisellista kivaa kokonaisuutta, niin siellä on paljon ihania värejä, mutta kun siinä on tumma samettipohja, niin se antaa sille värille kivan pohjan ja ei ole niin kuin turhan räikeä. Sopii käytettäväksi housut vaikka upeiden neuleiden kanssa. Ole hyvä. Tai sitten täältä vielä lähdetään vähän katselemaan, mitä täältä löytyy. Täältä löytyy todella upean näköisiä leveälahkeisia samettihousuja. Muun muassa korkeavyötäröisenä ja ihania applikoituja paitoja. Tai sitten nimenomaan kiinnitätte huomiota tuohon takkiin. Siinä on sellainen vähän kepeä tämän talven uusi takkilinja. Ja täällä meillä olisi lehmäkuosi, joka on yksi trendikkäimpiä. Ihania neuleita oranssin sävyisenä. Tai sitten myös kivoja farkkuja, jossa on se uusi muoto. Eli farkuissa tavallaan pikkasen alaspäin kapeneva lahke ja se näyttää edestä tavallaan tuollaiselle ratsastushousulle, mutta siellä on halkiot sivussa, joten se muovautuu sitten vähän suoremmaksi käytettäessä. Ja jos haluat omaan tyyliisi jotain vinkkejä tai vaikkapa väreihin, meillä on osasto tuossa vastapäätä. Tämän näytöksen jälkeen voit tulla hakemaan pikkuvinkkejä omaan tyyliisi, mikäli sitä haluat. Sen lisäksi meillä on alkamassa muun muassa tyylikurssit, eli voit ilmoittautua tyylikursseille.
Tai jos joku teistä haluaa moniosaajaksi stylistiksi, me koulutamme myös stylisteja, jotka työskentelevät juuri henkilöstailauksissa, kuvauksissa sekä näytöksissä. Me saamme vielä nämä kaikki upeat mallit tänne luoksemme ja tämä äskeinenhän oli se upea ranskalainen La Pasas. Kunnon aplodit nyt näille tyylimoottujille. Hienosti he hoisivat sen oman, ei ensimmäisen, mutta elämänsä toisen kerran isolla lavalla suuren yleisön edessä. Ja näytöksessähän tosiaan kaikki tuotteet löytyy Dotsin Ainon. Dotin La Pasas-mallistoista Minna Parikka oli myös matkassa mukana. Hiuksista on Robert huolehtinut tuolta Velvet Girlöstä sekä sitten leikki on Beauty Juliana G. käsiala. Kiitos teille kaikille, oikein mukavaa messupäivää ja aurinkoisia viikonloppuja. Kiitoksia.